Valmiusasento on asento, josta liike kaikkiin mahdollisiin suuntiin tapahtuu tehokkaasti, turvallisesti ja taloudellisesti. Optimaalisessa valmiusasennossa varpaat, polvet ja hartiat ovat vertikaalilinjauksessa samalla tasolla. Edestäpäin tarkasteltuna valmiusasennossa linjaus on myös tärkeää. Valmentaja voi auttaa urheilijaa löytämään optimaalisen valmiusasennon ohjaamalla urheilijan ensin ääriasentoihin ja sen jälkeen löytämään kultaisen keskitien noiden ääriasentojen väliltä. Valmiusasennon hallinta on olennaista kaikkien lajien urheilijoille. Vaikka valmiusasento perusmuodossaan muistuttaakin lähinnä kenttäpelien tai palloilulajien valmiusasentoa, on se hyödyllinen omaksuttava taito kaikkien lajien edustajille. Katsotaan seuraavaksi muutamia harjoiteesimerkkejä valmiusasennon harjoitteluun. Aloitetaan neljän harjoitteen liikekehittelyllä valmiusasennon liikehallinnan osalta ja sen jälkeen neljä liikekehittelyä valmiusasennon nopeusvariaatioista. Urheilijapatsasharjoitteessa urheilija pyrkii hallitsemaan valmiusasennon huolimatta moniulotteisesta häirintäyrityksistä, eli kevyitä työntöjä suuntaan jos toiseen. Toisessa harjoitteessa parit pyrkivät horjuttamaan toisiaan säilyttäen samalla tasapainoisen valmiusasennon. Seuraavaksi toteutetaan sama harjoite, mutta nyt yhden käden otteella, jolloin lisäämme hiukan kierteisen tason haastetta valmiusasennon ylläpitämiseen. Neljänneksi tehdään vielä sama harjoite keppiotteella, eli molemmat parit ottavat tukevan otteen jumppakepistä ja pyrkivät horjuttamaan pariaan. Molemmat kädet kepissä kiinni. Erityisesti keskivartaloa haastava harjoite. Seuraavaksi siirrymme harjoitteisiin, missä valmiusasento on yhdistetty nopeus- ja reaktioärsykkeisiin. Ensimmäisessä harjoitteessa urheilija pyrkii ottamaan valmiusasennon mahdollisimman nopeasti äänimerkkiin reagoiden. Tässä harjoitteessa voidaan soveltaa erilaisia lähtöasentoja. Urheilija on hyvä kehottaa pitämään valmiusasento muutaman sekunnin ajan suorituksen jälkeen, jotta teknisiä korjauksia suoritukseen voidaan vielä tehdä. Toisessa nopeus- ja reaktioharjoitteessa lähdetään valmiusasennosta, edetään päin makuulle ja palataan valmiusasentoon mahdollisimman nopeasti. Kaikki tapahtuu äänimerkkiin reagoiden. Harjoitteessa liikkeisiin lisätään hiukan enemmän luovuutta ja näin reaktiot joutuvat tapahtumaan satunnaisiin liikkeisiin reagoiden. Yksi johtaa, toinen seuraa. Viimeisenä kehittelynä mukaan liitetään eteen, taakse ja sivulle liike. Näin valmiusasento pyritään integroimaan osaksi luonnollista liikettä kaikissa suunnissa. Tässä siis muutamia esimerkkejä valmiusasennon liiketaidon harjoittelusta ja yhdistämisestä kokonaisharjoitukseen.